Nettituttuja osa 1. En voi uskoa, on pakko nyt. Mun on pakko mennä siihen nettitutulle. Mutta musta, jos mä en saa siitäkään tyttistä apua. Hei, nyt mä tiedän, miten se ehkä tykkää musta. Aina. Kukahan se oli? Ai moi, mä oon se nettituttu. Olisiko tukkaa? Pystytkö sä mitenkään leikkaa? No ei sitä tarvii leikkaa. Mä näytän sulle yhden asian. Joo, mut silti. Ikinä enää pidä tämmöstä peruukkia, sä tot mulle. Sä norat mut. Ouch. No en, okei. Mä luulin vaan, että sä tykkäät. En tykkää. Eli mun pikkusisko menee kylän yhdelle sen kaverille, niin sä voit olla meille yhdet. Käykö se? Käy se ihan hyvin. Joo. Joo, mutta mitä jos näyttäisin, missä mä en voi nukkua? Nukutaanko me samassa huoneessa? Voidaan me nukkua, mutta mä en nukuta mun huoneessa. Okei. Eli sun siskoshuone. Toivottavasti se on yhtä kaunis. Koska mä tiedän, että se on siitä kauniimpi. Okei, mennään sinne sun siskoshuoneeseen nyt. Okei.